polku. Mä teen tähän meille vesiportaat. Hei! Hei! Hei, päästä mut, mä kuolen. Hei, mä kuolen Kassu, me menetetään meidän kamat. Sinä senkin. No mennääs me sivulle tästä sitten. Vai mihin sä haluut? Kuinka iso tää luola on? Se on Ei, meri. tää on ihan hölmö idea. Me ei päästä tästä ohi mitenkään. Mä lähden eri paikkaan. Tää oli huono. Tää oli hukkareissu. Mä menen täältä ylös. No niin, mä en tuu pelastaa sua. Missä se oikein on se, mistä me kaivettiin? Loppuhappi. Mä kuolen. Mä sanoin sulle. No niin, ja näin mä tuun kuolee. Ei, nyt mä kuolen. Miksi sä tukit sen reitin? Mä en edes tukkinut. A few moments later. Sä olit aika törkeä, sä tukit reitin. Mä en oo tukkinut, mulla on videolla, mä lähden vaan pois sieltä. Täällä on mun kaikki kamat. Ainakin